Tervetuloa mukaan tänä sunnuntai-iltana tänne paikan päälle ja sinne netin ääreen. Nyt saadaan olla elävän veden virroilla. Kuinka moni tarvii elämäänsä jotakin raikasta, sellaista yliluonnollista? Ihanaa. Ollaan kerran sellaisella ajatuksella liikenteessä, niin meillä on varmasti hyvä ilta luvassa. Ja kun mä kuulin tästä, että mä pääsen tämän tilaisuuden mukaan tänne, ja mä kuulin, että täällä on Sionin laulajat, niin siinä vaiheessa mä totesin, että joo, Minnalla ei ole mitään sanottavaa. Minnakin menee penkkiin kuuntelemaan, ja saadaan kuulla siitä, mitä pitkän linjan uskovaisilla on kerrottavaa, jaettavaa elämästä meille jokaiselle. Ja mä uskon, että myös uskallan heidän puolestaan sanoa, että hekään eivät myöskään koe, että heillä on mitään annettavaa, mutta kellä on annettavaa, niin on Jumala, ja sen takia rukoillaan tähän alkuun. Kiitos Jumala, että me saadaan Jeesuksen nimessä olla sun kasvojen edessä tässä iltahetkessä. Siunaa meitä täällä temppelissä, siunaa jokaista katsojaa kotona. Sä oot Pyhä Henki siellä heidän kanssaan, sä oot täällä meidän kanssa. Kiitetään Jeesus siitä, että silta taivaaseen on meidän kuljettavaksi tehty. Meillä on pääsy Jumalan kasvojen eteen. Jumala, sun hyvien, rakastavien kasvojen eteen. Siunaa jokaista, joka tässä illassa on vastuussa. Anna sanoja isän sydämeltä. Ja näet sen kaipuun, mikä meidän sydämessä on. Me tarvitaan, Jumala, sinun elävää, virkistävää, just tähän hetkeen olevaa kosketusta. Me ei eilisen päivän siunauksilla selvitä. Me halutaan, Jumala, tuoretta kosketusta sinulta. Me tarvitaan tämän päivän manna, se annos tähän päivään. Kiitos, että sinä meitä siunaat. Ja kiitos, saadaan yhdessä olla koolla. Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Muutama muistutus ensi viikkoon, että tiedätte, missä olette. Keskiviikkona Iiruulla kello 16 siivoustalkoot. Ja torstaina on täällä temppelillä rukouskokous 6:00. Korpelat on siellä vastuussa. Lauantaina on seurakuntakoulutus täällä, jonne kaikki vastuunkantajat tervetulleita 12:00–16:00. Ja ensi sunnuntaina ehtoollisjuhla 11:00. Siellä on Petri Harjula ja seurakuntakuoro mukana. Siinä oli nyt ne viralliset osuudet ja sitten me saamme mennä tähän mun lemppariaiheeseen, eli lapset. Keskiviikkoiltana täällä on kerho. Tuokaa naapurilapset ja omat lapsenlapset ja kaikki tänne. Ja perjantaina on junnuille ja nuorille tekemistä. Ja sunnuntaina, jos toivotaan kivaa keliä, että on kiva lähteä sunnuntai-ajelulle, olette ensin täällä ehtoollisjuhlassa 11:00 ja sitten ajelette Ylistaron kirkkoon. Oletteko käynyt kirkossa siellä? On pikkusen komia. Mahtuu semmoinen 2,500 ihmistä, että ihan tohtii lähteä. Ainoastaan kuulemma Juha Tapio on sen kirkon joskus saanut täyteen, mutta eiköhän me nyt jippikuorona sitten koeteta saada se täyteen. Siellä on hyväntekeväisyyskonsertti kello 17. Sky Missio, joka tekee työtä tuolla Romanian ja Ukrainan lasten parissa. Niin 3 kertaa on siirtynyt se konsertti koronan takia. Nyt me saadaan se järjestää. Ja kun siellä kerätään rahaa Ukrainan lapsille, niin nyt me tajutaan, miksi se konsertti on 3 kertaa siirtynyt. Eli ensi sunnuntaina kello 17 Ylistaron kirkossa. Tulkaa kuulolle. Pohjanmaan jippiorkesteri on siellä ja kuoro laulamassa. Me lähdetään täältä kuorolaisten ja perheiden kanssa bussilla. Sinne meitä ei oteta, mutta tulkaa omilla kyyteillä. Mutta sinne siis ensi pyhätä tervetuloa. Mutta nyt Sionin laulajat Railin johdolla, olkaa hyvä ja me saadaan nauttia lauluista ja todistuksista. Painasi Jeesus.
viiteitä, saan mä yksin taivalta. Mutta Jeesuksen kun katson, en mä yksin kuljekaan. Hän on vierelläni aina, mua antavan rilleen. Synnit kaikki anteeksi antoi, siksi siis en nauraisi. Rauhaa jokaiselle. On ihana tulla tuollaisen laulun jälkeen tähän. Aivan ihana. On tosiaan niin kiitollinen siitä, että saan olla tässä todistajien joukossa ja kertoa minun elämäni parhaimmasta ystävästä. Sain tulla nuorena uskoon, 16-vuotiaana. Olen tuolta Savosta kotoisin ja sieltä vähän Saloseudulta ja siellä kasvanut ja ollut ja saanut ihan hyvän kasvatuksen, että vaikka ei uskovainen perhe ollutkaan, mutta äiti opetti kyllä kaikki rukoukset ja sai niin kuin tietoa Jumalasta kuitenkin ja kaikella tavalla, mutta ei kuitenkaan sitä henkilökohtaista suhdetta ollut Jeesukseen, kun sitä ei osattu opettaa, eikä rippikoulussakin mä ajattelin, että mä niin kuin haluan olla uskossa, mutta ei niin kuin siihen ei opetettu sielläkään. Mutta sitten niin sinä kesänä silloin syksyllä tultiin sitten, tuli sinne näitä helluntai evankelistoja pitämään kokouksia ja sain olla niissä muutamissa mukana ja oliko se sitten kolmas kokous, jossa sain jättää elämäni Jeesukselle. Ja olen syvästi kiitollinen tänä päivänä siitä ja siitä on tosi kauan aikaa, kun olen jättänyt elämäni Jeesukselle ja hän on varjellut minut uskossa tähän asti. Mun tarkoitus oli lukea täältä muutama raamatun jae. Psalmista 92. Muutamia jakeja luen tästä. Virsi, sapatin päivä laulu. Hyvä on Herraa kiittää ja veisata kiitosta sinun nimellesi, sinä korkein. Aamulla julistaa sinun armoasi ja yön tullen sinun totuuttasi. Kymmenkielisillä soittimilla ja harpuilla kannelta soittaen. Sillä sinä ilahutat minua, Herra, töilläsi. Minä riemuitsen sinun kättesi teoista. Joo, kun meidän arkielämä saisikin olla, että aamulla ylistää Jumalaa ja illalla vielä kertoa Jumalan teoista, mitä Jumala on päivän mittaan tehnyt. Kun kuitenkin asia on niin, että suurin osa meidän elämää on sitä arkielämää, nämä kokoustilaisuudet ja juhlat, ne on paljon pienempi osa meidän elämää kuin se arkielämä. Ja Jeesus on luonut olla sielläkin arkielämässä meidän kanssa ja
Kyllä minäkin olen siinä sitä saanut kokea ja miten Jumala on auttanut. Tähän asti auttanut. Olen saanut oikein, kun katson taaksepäin, niin miten Jumala on johtanut mun elämää. Että sain sellaisen ammatin ja olen saanut siinä palvella tätä yhteiskuntaa ja samalla Herraani palvella. Olen syvästi kiitollinen siitä. Ja kun sitten tänne puolelle Suomea, niin mä uskon, että sekin oli Jumalan tahto ja oli Jumalan tahto, että minä tänne siirrettiin ja olen saanut täällä olla nyt kohta tuloa 40 vuotta kuitenkin niin tämän seurakunnan yhteydessä. Ja olen saanut kokea kyllä, että seurakunta on ollut hyvä ja olen saanut kasvaa täällä ja olla täällä mukana kaikessa. Täällä on ollut hyviä siskoja ja veljiä. Olen siitä syvästi kiitollinen. Ja oikein tässä nyt, kun tämä oli tämä elävä vesi, tämän kokouksen teema, niin tuli mieleen se, kun Jeesus sanoi siellä sille samarialaiselle naiselle, että joka juo tätä vettä, se janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä annan, niin hänelle ei tule ikinä jano. Ei ole ihana asia. Me saadaan juo elävää vettä. Jeesus on se elävä vesi. Ja se on meillä tarjona tänä iltana. Oikein tyydyttää koko se meidän janoisen sydämemme tällä elävällä vedellä. Kyllä meillä on paljon kiitoksen aihetta. Mä uskon, että meillä jokaisella on paljon kiitoksen aihetta, niin kuin minullakin on. Ja vaikka niissä on niitä vaikeuksiakin välillä ollut ja huonojakin päiviä, pitää sanoa niin, mutta Herra on kaikessa ollut kuitenkin ja on armahtavainen ja laupias. Ja hänessä meillä on turva. Hän on se turvapaikka, johon voimme luottaa. Ja niin kuin just nykyaikakin, miten on rauhaton ja kaikella tavalla, niin meillä on turva Jeesuksessa. Oikein todellinen turva. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sanotaan sanassa. En tiedä, joka ei ole uskossa, niin mihinkä se turvaa tänä päivänä? Onko se iso pankkitili tai hyvä terveys tai maine, kunnia, mikä se on? Mutta mitä ne on sitten oikein, kun tullaan tosi hätä? Ei yhtään mitään Jeesuksen rinnalla. Kyllä Jeesus on kaikista paras ja suosittelen ihan jokaiselle. Jos et tunne Jeesusta, niin ota selvää ja ota Jeesus vastaan. Se, mitä Jeesus on tehnyt, se on niin paljon. Hän on maksanut meidän synnit, että meidän kannattaa ottaa Jeesuksen työ vastaan ja tietää, että meillä on taivaskoti, johon me olemme matkalla ja saamme olla turvassa. Siunausta jokaiselle. Tässä vähän aikaa tullut. No, saisi käyttää näitä. Haluaisin ihan pienen todistuksen, ennen kuin me aletaan laulamaan. Olen iloinen siitä, että olen saanut ensinnäkin laululahjan ja ymmärrän, että se on sitä varten, että sitä pitäisi käyttääkin. Ja täällä kuorupuitteissakin on ihan ihana laulaa. Ja sitten tätä yhtä laulua, kun ajattelen, mikä nyt on seuraavana tulossa. Syntiin vajonneena, eikö hetkinen, vajonneena Jeesus minut löysi, tuska kurjuus täytti syömein kokonaan. Jeesus rakkahasti sylinsä mun sulki, askeleni käänsi ohjes oikean. Niin minä jotenkin ajattelin, kun minä muuten melkein nauratti, kun Helmi tuossa todisti, kun se olisi ihan sama, että
että onko minä siellä takana vai hänkö. Me ollaan melkein kuin kaksoset, me on Savosta molemmat tultu ja nähty jo aikaisemminkin. Ja sitten meidän miehet on sitten täältä Alajärveltä molemmat. Hemppa tosi on edes mennyt jo, mutta kuitenkin kaikki on niin samanlaiset lähtökohdat ja kaikki, että nuorena tultu uskoon ja minäkin tota niin, kun Helmekin puhui jotakin semmoista, että tuota, niin, rippikoulussa opetettiin, että kun laulatte, niin ajatelkaa niitä sanoja, mitä te laulatte. Ettei se heitä sinne sun tänne, että siinä on jotakin. Niin minä ajattelin, että kun tässä nyt ruvetaan laulamaan kohta, että syntiin vajonnona Jeesus minut löysi, tuska kurjus täytti syömeen kokonaan, niin se, kyllä mä voin sitä laulaa, mutta se olisi, niin kun sopisi paremmin Hempan elämän todistukseksi. Niin tuota, kun hän joutui noita syviä vesiä kulkemaan ja sieltä, kiitos Herralle, pelastui. Ja kun hän tajusi, että täytyy koko syntisäkki jättää Jeesuksen ristin juurelle ennen kuin se onnistuu, niin sitten hän pääsi sieltä vapaaksi niistä kuvioista, mitä hänellä oli. Niin, mä oon niin onnellinen vaan siitä, että mulla on ollut semmoinen kanssa tullut nuorena uskoon kuin Helmi ja samaten, ja on tosiaan varjeltunut, säästynyt niin monelta pahalta ja asialta, jota ei varmasti olisi niin kuin jaksanut kestääkään, niin on tosi iloinen, että saan niin. Laulaa näitä lauluja nyt sitten.
Siihen aikaan, kun minä olin alakouluikäinen, niin silloin vallitsi sellainen uskonnollinen kulttuuri, että silloin koulussa oli uskontotunti ja tämän tästä ja pidettiin aamuhartauet ja ruokarukoukset ja niin poispäin. Ja muutenkin puhuttiin siitä uskonnosta aika paljon, niin kuin laulutunnilla laulettiin vielä lisäksi uskonnollisia lauluja aika useinkin. Ja meidän kylässä, niin minä muistan, että oli näitä pyhäkouluopettajia, kenen taisi olla 2 tai 3, ja lapset kulki pyhäkoulussa. Ja sitten oli näitä seuroja ja kokouksia, niin kumminkin aina tämän tästä. Mutta semmoista isompaa uskoon tuloa, niin minä en havainnut, että oikein kukaan olisi tullut uskoon. Mutta kun Jumala veti minua puoleensa, niin minä tulin uskoon sitten semmoisena alakouluikäisenä. Ja tosin kyllä täytyy sanoa, että se uskon elämä kyllä oli melko yksinäistä, että siihen aikoihin siellä sivukylässä sieltä ei oikein päässyt mihinkään. Semmoista alakouluikäistä nassikkaa, niin ei sitä nyt niin vakavasti otettu muutenkaan. Ja niin sitten kävi kumminkin lyhyen ajan sisään, että minä ajauvun tässä uskoelämässä vähän niin kuin sanotaan, niin sivuraiteelle. Ja siinä kului aika monta vuotta sitten, mutta mielessä oli kuitenkin koko ajan minä muistin sen, että tästä hommasta täytyisi nyt saada aikaan parannus, että näin ei voi jatkua. Ja tuolla 30 ikävuoden tienoilla sitten kävi niin, että tuli sellaisia terveydellisiä ongelmia, että rupesi tuntumaan siltä, että minä en taio sitä parannusta pian keritä tekemäänkään. Ja niin minä sitten otin ja yhtenä sunnuntaina menin johonkin, joku hengellinen tilaisuus se oli, johonka minä menin mukaan ja minä tiesin, että siellä on uskovia ihmisiä. Ja sitten minä pyysin siellä rukousta ja erään uskovan ihmisen kanssa rukoiltiin ja niin minä pääsin taas sille pääraiteelle. Ja tuntui, niin kuin oli suuri helpotus, että no nyt se on sitten tehty se asia, mikä oli kiusannut monia vuosia jo, että niin kuin tekemättömänä työnä. Ja minä todistan, että sen jälkeen Jumala on antanut minulle monia asioita, mitä minä olen häneltä pyytänyt. Ja hän on varjellut minulla monella tavalla, monista vaaroista ja monista hankalissa tilanteissa auttanut, että minä selviydyn. Mutta tietysti on sanottava sillä tavalla niin, että kyllähän tämä on kaita tie, että ei ole ollut niin mahtavaa läheskään aina ja eikä ole suuria hetkiä ollut, että monta kertaa on sitten näiden uskonnollisten asioiden takia käyty semmoista Jaakobin painia ja koetettu selvittää, että mitenkä se asia on. Ja on langettu monta kertaa ja on vikaa menty ja hairahduttu monessakin eri asiassa. Mutta kuitenkin niin tämä uskossaolo on minulle niin paljon tärkeä asia, että siitä ei voi luopua, sillä onhan silloin elämässä olemassa niin kuin päämäärä, mitä elää, että ei mennä päivästä toiseen vaan tämmöisenä ajopuuna. Ja sitten mitä näihin hairahduksiin tulee tällaisiin asioihin, mitä kyllä nykyisinkin on tullut aina tämän tästä, niin
Minun onneni on siinä, että on olemassa Jeesus Kristus, Jumalan poika, ja hän on minun syntivelkani maksanut siinä ristin kuolemallaan. Ja saan sovituksen päivittäin, kun tulee näitä hairahduksia, kuten minä tässä äsken sanon. Ja nykypäivänä, kun on näitä kaikenlaisia ahdistuksia on tullut ihmisille, mistä kuuluu radiossa ja lehtiissä lukoot, niin tämän tästä. Niin minun kohdallani ainakin on niin, että rauhoittaa huomattavasti ajatus siitä, että nyt kaikki on korkeimmassa kädessä. Aamen. Rauhaa minunkin puolestani. Te tunnette kaikki minut sellaisena ihmisenä, jolta ei sanat lopu. Niin, sellaisena minut arkisena ihmisenä tunnetaan, mutta nyt me ollaan niin paljon arvokkaamman asia edessä kuitenkin, että mä oon todistamassa siitä, miten minä oon tullut uskoon. Ja jos ajatellaan Jeesuksen työtä minun puolesta ja sitä, miten Jumala on minua johdattanut, niin se on aivan ihmeellistä. Sitä ei voi niin kuin näin oikeastaan edes kertoa sillä tavalla, kuin miten ihmeellisesti se on tapahtunut.
synnyin vuonna 1950 kotiin, jossa ei hengellisistä asioista juurikaan puhuttu. Ja äiti kävi kirkossa ja kuunteli Jumalan palveluksia. Ja isä oli sitten hyvin maailmallinen. Niin, no, hänen elämänsä oli sitä. Mutta jo pienenä tyttönä, hyvin pienenä, minä hakeuduin hengellisiin tilaisuuksiin. Lestadiolaisten seuroissa olin aina etupenkissä ja joka kerta, kun pyydettiin, että kuka haluaisi tehdä parannuksen. Minä halusin, mutta en osannut. Olin hyvin pieni, 5-7, mutta aina oli halu siihen. Sitten minä tulin siihen 12-vuotiaaksi, semmoinen varhainen murrosikä, ja Vimpelissä alkoi sitten sellaiset kansanlähetyksen seurat kirkossa. Ja minä lähdin sitten sieltä 4 kilometrin päästä kuuntelemaan niitä. Tytöt oli mukana, kaverit. Ja siellä puhuttiin Jeesuksesta ja sovitustyöstä. Ja sitten minä ajattelin siinä, että niin tämä on se juttu. Tämä on se juttu, jota minun elämäni kaipaa. Se Jumalan henki, joka minua veti koko ajan. Jota se vetää niin kuin kaikkia ihmisiä puoleensa. Me ei vaan sitä tiedetä, että mikä meitä kutsuu. Jumalan henki on se, joka vetää. Mutta silloinkin minä jäin ikään kuin tekemättä sitä ratkaisua. En osannut, eikä ollut ohjaajaa. Sitten 15-vuotiaana minä menin körttiläisten rippikoululeirille tuonne Ylistaron kirkkoon. Tai sinne. Nauratti, kun sä sanoit siitä. Ja siellä oltiin joka ilta polvirukouksessa se 2 viikkoa ja opetus oli valtava hyvä. Ja sitten mä ajattelin siinä kun lauantai-iltana, että minä en kyllä huomenna pysty millään menemään ehtoolliselle. Että nyt on semmoinen kynnys, että nyt minä en kyllä uskalla. Ja mä pyysin sitten papille, sanoin, että kyllä minun taitaa nyt käydä niin, että minä en uskalla ottaa. Että minä olen syntinen. Ja minua sitten se pastori siinä sanoi, että niin me ihmiset olemme aina synnin tunnossa, että mene vaan. Ja se ratkaisu jäi sittenkin tekemättä. No ei siinä mitään, mutta Jumala oli kuitenkin asettanut, että hän kutsuu minua yhden. Sitten minä menin naimisiin, jonka Jumala johatti selvästi minulle. Kyllä siinä oli tarjolla muitakin, mutta sanotaan nyt nätisti näin. Mutta Jumala ei sallinut sen tapahtua. Niin, Jumala vaan johatti sen, että aimo sieltä luomalta, siitä ensimmäisestä talosta. Niin. Ja no, me mentiin naimisiin sitten, ja no, se on tarina sinänsä kyllä erittäin mielenkiintoinen, mutta kun Jumalan teot on niin ihmeellisiä. Ne vaikuttaa ihan tässä arkielämässä, niin kuin Helmi sanoo tuossa, ne vaikuttaa myös siinä arkielämässä. Ja se on vaikuttanut meidän elämässä sitten kyllä monella tavalla. Mä olin 17-vuotias, kun vihittiin, ja myös poika syntyi, kun minä olin 17. Nuori äiti. Sitten me mentiin Ruotsiin siinä, kun Aimo pääsi armeijasta, ja siellä oli hengellisiä tilaisuuksia, ja me mentiin niihin sitten. Kiitos Jumalalle, että oli ihmisiä, jotka heti, kun me tultiin täältä Suomesta, niin johatti meidät hengelliseen tilaisuuteen. Ja sain siellä antaa elämäni Jeesukselle, ei mennytkään kovinkaan kauan. Ja sitten kävi niin, että tämä on se Herran ihmeellinen johdatustulo nyt. Että minä todistin äitille sitten kesällä. Äiti, minä olen tullut uskoon, niin minun äiti vastasi minulle, että nytkö se tapahtui. Ja minä ihmettelin, että niin mikä nyt tapahtui. Äiti kertoi sitten näin, että silloin kun sinä synnyit, niin hän sanoi Jumalalle näin, että Jumala, ota sinä tämä tyttö. Minä en jaksa tätä hoitaa. Minä sain ensi kerran kuulla äidiltä ne sanat, en jaksa sinua hoitaa. Mutta Jumala oli hoitanut minut jo
Äiti ei jaksanut, mutta Jumala oli koko minun elämäni ajan johattanut minua niin ja ollut mun vierellä, että en minä tarvinnut paljon arkisissa töissäkään opastajaa, vaan minä mielestäni osasin kaikki. Jumala antoi minulle viisautta ja antoi ymmärrystä. Ja joskus ihminen ajattelee, että kyllä mä tässä tien, mutta ei se niin ole. Kyllä Jumala on se, joka antaa meille, antoi erämaassa taidolliset kädet siellä tehdä kultaisia astioita ja kaikenlaisia. Jumala on se, joka antaa ihmiselle. Ja näin minun elämä sitten meni ja sitten me taas uskoon tulin siellä sitten. Mutta sitten tuli elämässä sellainen vaihe, että tulikin arki, hyvin, hyvin raskas arki. Kävin täällä seurakunnassa ja elämässä oli raskaita asioita ja rupesi kahtomaan, käänsin katseeni pois Jeesuksesta, käänsin ihmisiin, vierellä kulkijoihin. Niin, ja ensi kerran lankesin sellaiseen, että rupesin ihan sanomaan, että ei ole kyllä sun juttus tehdä noin, kapinoimaan toisia ihmisiä vastaan. No ei siinä mitään, sitten arka oli tunto. Ja syntipaino. En osannut tehdä siinä ratkaisua sen puoleen, vaan jäin seurakunnan ensimmäisestä ehtoollisjuhlasta pois, joka oli. Ja kun annat viholliselle pikkusormen, se vie koko käden. Seuraavalla kerralla oli entistä vaikeampi mennä ehtoollisjuhlaan. En mä voinut mennä, koska mä olin syntinen. En mä voinut juua siitä, niin kuin siellä sanotaan, että joka kelvottomasti syö. Ja mä otin nämä sanat itselle. En uskaltanut. Meni vuosia ja mun elämä sanotaan, että se ei ollut enää, se ei ollut enää ihmisenkään elämää. Se oli hyvin surullista. Elin synnissä ja yhä syvemmälle. Mutta sitten erään kerran minä ajattelin näin, että no, tämä on nyt nähty, mihin minun omat voimani minut vie. Että se vie kyllä minut harhaan. Minun omat voivat vie sinne, mutta Jumala voisi minua ohjata parempaan. Ja sitten meillä oli hengellinen tilaisuus ja sitten mä tein siellä kammarin sängyn päällä semmoisen päätöksen, että no niin. Ahvelamme Martti puhuu tänä iltana, mutta jos se puhuu parannuksen teosta, niin ei ole mun iltani. Ja Jumala ei enää minua huoli. Mutta jos joku siellä asetin niin kuin Jumala eteen tavallaan villat siellä sängyssä. Että jos joku muu sanoo siinä kokouksessa, että täällä on joku ihminen, joka on tehnyt Jumalan kanssa vähän niin kuin ikään kuin kauppaa tai johonkin tähän tyyliin. Ja sitten kammarista kuului ääni, ei nähnyt tämä henkilö minua, se oli tämä kuoronjohtaja Ahvenlampe Railia. Sanoi, että hänellä on sellainen tunne, että Jumalalla on nyt täällä ihmiselle jotakin asiaa, jota te olette kahdestaan niin kuin vähän sopinut. Minä heti sieltä sitten, että minä olen täällä. Se on minä, joka tein. Ja mä tein sen sopimuksen sillä lailla, että sitten Jumala haluaa ottaa minut takaisin, jos se joku muu sanoi. Eli mulla oli villat selvästi Jumala edessä. Ja niin siitä sitten minun uudistukseni alkoi ja Jeesus otti minut vastaan. Ja onhan vaikeuksia, sitä ei voi sanoa, mutta on yrittänyt nyt olla sitä mieltä, että me kaikki, jotka Jeesus on kutsunut, antanut synnit anteeksi ja joka tunnustaa, että Jeesus on minun Herrani, niin meillä ei ole mitään sanottavia. Me ollaan lankeavaisia ihmisiä ja tehdään virheitä. Annetaan toisillemme anteeksi. Tämä on minun rukoukseni ja pyyntöni. Ja Herra, teitä kaikkia siunatko. Tässä se oli. Amen.
Rauhaa. Minna pyysi minua kertomaan 3 juttua niin kuin elämästä tai näin, niin minä rupesin miettimään kotona, että mitä minä oikein sanoisin, kun elämässä on tapahtunut niin paljon, on hyvää ja pahaa ja kaikenlaista. Ja sitten aina vaan mulle tuli mieleen 3 sanaa, usko, toivo, rakkaus. Aina vaan nämä uudestaan ja uudestaan. Ja minä otin Raamatunkin oikein ja luin tämän jutun, missä puhutaan uskosta, toivosta ja rakkaudesta. Ja mä en saanut sitä pois mielestäni, niin minä ajattelin, että no mä nyt jotakin keksin tästä sitten, mitä sydämellä on. Ja suurin ja tärkein asia elämässäni on usko. Usko Jumalaan ja syntien anteeksi saaminen. Tulin uskoon Ruotsissa vuonna 1982. Muutimme sitten Suomeen ja elämässä tuli suuria muutoksia ja sopeutumistakin oli, kun oli kauan asuttu Ruotsissa, niin oli vaikea sopeutua Suomeen ja Suomen oloihin. Ja kaikki jäi sinne, ystävät ja rakkaat sisarukset ja kaikki jäi sinne. Mutta sitten aloin opiskella täällä ja uutta ammattia ja sain työpaikankin ja kaikki tuntui ihan järjestyvän mukavasti. Mutta sitten kaiken tämän keskellä niin mun uskoni jotenkin hiipui ja jäin pois seurakunnan tilaisuuksista ja synnin teille suoraan sanoen eksyin ja joitakin vuosia siinä meni. Mutta sitten oli muutamia sisaria, jotka mua aina kehotti, että tuu nyt vaan tilaisuuteen, tuu ja kyllä sä siellä pääset taas alkuun. Ja no, sitten toinen asia on tämä toivo, että sen uudistuksen myötä sitten, kun mä sain oikein uudistua ja ajatella asioita uudella tavalla, niin tuli se toivo ja luottamus ikuisesta elämästä Jumalan taivaassa. Se oli sellainen asia, jota minä ajattelin ja ajattelen edelleenkin monta kertaa, että minäkin saan joskus olla Jumalan taivaassa. Ja kun sain paljon niitä syntiä anteeksi, niin se on niin suuri asia. Ja sitten tämä 3. asia on tämä rakkaus. Kun on huoli uskomattomista läheisistä, sukulaisista, ystävistä, tuttavista, monista ihmisistä, niin Jumala on mulle antanut sydämeen oikein semmoisen, mä oikein ymmärrän sitä, mistä minä olen saanut niin suuren rakkauden. Mulla on niin suuri rakkaus kaikkia mun läheisiäni kohtaan, että mä monta kertaa itken siitä, kun mulla on niin suuri rakkaus heitä kohtaan ja mä rukoilen heidän puolestaan. Mulla ei sukulaisia ole uskossa paljon. Mun poikani onneksi tuli sitten uskoon myöhemmin, tämä nuorempi poika. Kaikkien vaikeuksien jälkeen hänelläkin oli ikäviä asioita, mutta tuli uskoon kuitenkin. Hän on nyt uskossa ja hänellä on perhettä. Mutta on tosiaan juuri näin, että haluaisi, että ihmiset ymmärtäisi. Että Jeesus pelastaa ja tämä on niin kuin tärkein asia elämässä, mitä voi olla, on se, että saa tulla uskoon ja tuntea Jeesus omana pelastajana ja vapahtajana. Sitten mä luen täältä psalmista tähän lopuksi muutaman jakeen. Psalmista 68, jakeet 20 ja 21. Kiitetty olkoon Herra joka päivä. Meitä kantaa Jumala, meidän apumme. Meillä on Jumala. Jumala, joka auttaa, ja Herra, joka kuolemasta vapahtaa. Ja psalmi 73, 25, 26. Ketä muuta minulla olisi taivaassa? Ja kun sinä olet minun kanssani, en minä mistään maan päällä huoli. Vaikka minun ruumiini ja sieluni nääntyisi, Jumala on minun sydämeni kallio ja minun osani ihan kaikkisesti. Aamen.
Tuutko Raili? Tuu vaan Raili, jos sä voit rukoilla hetken päästä, kun mulla menee nyt ihan itkuksi. Mutta kuinka moni on kokenut jotain Jumalan puhetta sydämelle? Jonkun todistuksen kautta tai jotain? Ihanaa. Melkein kaikki täällä nosti kättä. Toivottavasti siellä kotonakin ootte saanut kuulla jotain Jumalalta. Ja mä tosiaan pyydän, että Raili tuut johtamaan meitä loppurukoukseen. Sen jälkeen me kuullaan vielä Sionilaulijalta yksi laulu ja sitten vielä Uimosen Jorma tulee laulamaan viimeisen laulun niin, että sen jälkeen nettilähetys katkeaa, mutta jatketaan täällä rukousta ja on esirukouspalvelua tarjolla ja saadaan kuulla sitten vielä lauluakin, mutta mun piti lukea nämä alkusanoiksi, mutta mä unohdin. Mutta Paavalin sanat filippiläiskirjeestä ja jotenkin kun mä näitä kuuntelen, näitä todistuksia, niin se Jumalan uskollisuus ja hyvyys. Ja se jotenkin, että ootko sä sitten siinä sun, jos sä tänä iltana lähdet seuraamaan Jeesusta, että hei, mäkin haluan antaa mun elämän Jeesukselle, niin sä lähdet sille tielle. Ja jotenkin me saatiin kuulla se koko semmoinen matka, ja se päämäärä on sitten selvillä. Mutta missä vaiheessa sä ootkaan siinä matkalla? Tai oot sä ottanut nyt vähän semmoista sivureittiä, niin tulla takaisin, siihen kuultiin. Ja Paavalin sanat olkoon meille rohkaisuksi ihan jokaiselle. Rukoillessani iloitsen siitä, että olette alusta alkaen olleet ja yhä olette mukana evankeliumin levitystyössä. Minä luotan siihen, että Jumala, joka on teissä aloittanut hyvän työnsä, myös saattaa sen päätökseen. Kristuksen Jeesuksen päivään mennessä. Tähän me turvataan. Jumala on se työntekijä, joka on se aloittanut ja sen päätökseen asti vie. Kiitos rakas taivaallinen Isä tästä illasta. Herra, kiitos suuresta pelastuksesta. Kiitos Isä, että lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen pelastamaan meidät. Muuten me kuolisimme synteihin, joutuisimme ihan kaikki se eroon, Herra, sinusta. Kiitos, että tuossa Golgatan työssä on meille anteeksi antamus. Herra, kuka ikinä tahtoo, Herra, niin saa tulla ja juoda elävää vettä. Kiitos, Herra, että joka uskoo sinuun, niin häntä ei enää, hänellä ei ole enää kadotustuomiota, joka on sinun luoksesi tullut ja turvannut sinun nimesi ja Golgatan työhön. Herra, kiitos, että sinä lahjoitat jokaiselle, joka sinun tykösi tulee. Sinä lahjoitat rauhan ja levon. Tässä vaikeassa maailman ajassakin, Herra, me saamme kokea ihmeellistä lepoa ja rauhaa ja turvallisuutta, Herra, koska me tiedämme, että sinä kuljet meidän kanssamme. Herra, kiitos, että tässäkin illassa olemme saaneet kuulla näitä ihania todistuksia sinun uskollisuudestasi. Herra, sinä annat voiman, niin kuin sana sanoo, että Jeesus, sinä itse sanot sanassa, että joka minun tyköni tulee, sinä et heitä ulos. Ja sä annat voiman tulla Jumalan lapseksi. Kun me avaamme sydämemme sinulle, niin sinä, Herra, tulet meidän sydämemme asumaan. Sinä asut meissä. Kiitos, Jeesus, tuosta ihmeellisestä pelastuksesta. Ja Herra, sinä annat voiman vaeltaa loppuun saakka. Sinne perille taivaan kotiin saakka. Herra, kiitos, kiitos, että eräänä päivänä saamme sinun armostasi olla voittajana perillä. Ja ei ikinä meidän ei tarvitse lähteä sieltä pois, vaan me saamme aina olla sinun kanssasi. Herra, kiitos tästä suuresta aarteesta, joka meillä on. Tuo aarre on Jeesus Kristus, halleluja. Kiitän, Herra, siitä, että minäkin olen saanut tuo aarteen omistaa. Ja niin monet täällä tänä iltana. Herra, minä rukoilen, että jos joku ei tunne vielä sinua, eikä omista tätä pelastusta sinussa, Herra, niin Herra, avaa sydän, avaa ymmärrys käsittämään, Herra, miten sinä rakastat, Herra, paljon ja Herra, miten sinä tahdot antaa synnit anteeksi. Ja niin kuin tuossa
laulussa lauloimme tästä ihmeellisestä rististä pelastuspaikasta ja siitä, miten Herra, sinä et kurin takaan luotas heitä, et totisesti. Kiitos Herra, että saahan kiittää ja ylistää sinua ja saahan oikein kehoittaa sellaisia, jotka eivät vielä tunne sinua, että hekin ottaisivat tämän pelastuksen vastaan ja saisivat vaeltaa täällä jo sinun kanssasi ja kerran taivaan portit aukenevat. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, että siunaat vielä loppuhetkemme. Olemme kuulleet ihan aitoja todistuksia etsimisestä ja löytämisestä ja taisteluista. Kaikki tämä on Jumalan suunnitelmaa jokaisen ihmisen elämän varalle. Kukaan ei löydä etsimättä. Ja taistelut Jumala sallii meidän elämäämme sitä varten, että ymmärtäisimme, kuinka arvokkaasta lahjasta pelastuksessa on kysymys. Meidän ei kannata odottaa liian helppoa ratkaisua. Ehkä me uskovaiset olemme syyllistyneetkin siihen, että
ollaan ikään kuin houkuteltu ihmistä Jeesuksen luo raakileena, jolloin hän ei vielä ymmärrä ja käsitä, että miksi ja mistä hänen nyt tulee oikein pelastua. Ja siitä syystä, niin epämukavaa kuin se onkin, niin Jumala pyhän hengen kautta tekee meistä syntisiä ihmisiä. Ja me käsitämme, että juuri meidän syntimme erottavat meidät Jumalasta. Laulu, minkä ajattelin teille laulaa, se kertoo etsimisestä ja löytämisestä ja taistelusta ja synnin tunnosta. Pienen ihmisen näkökannalta mehän käsitämme vain sen, mitä me olemme omassa elämässämme kokeneet ja nähneet. Mutta siinä uskoon tulemisen kynnyksellä ja synnin tunnossa me käsitämme, että elämä ei ole tässä, mitä me näemme, kuulemme, mitä me koskettelemme ja mitä me ajattelemme, vaan on jotakin paljon suurempaa ja sinne ei kukaan omin voimin selviä. Ajan rahtusen, mua tältä saatellaan, kun edessäni avautuu tuo suuri ikuisuus, mikä mua odottaa. Kertokaa, onko taivas pelkkä unieni maa? Kertokaa, se mulle kertokaa. Onko totta, että siellä joku muakin odottaa? Se taisi olla eilinen, kun äidin sylissä mä ensi kertaa ymmärsin, on suurta elämää, kun tänään katson taakseni, niin mitä multa jää, vain pienempaan savea mä näen. Taakse jää. Kaiken joudun tänne jättämään, neuvokaan, mua joutuin neuvokaan. Onko edessäni enää mitään toivoa? Ei aika riitä turhuuteen, sen vihdoin oivalsin, kun iltaruskon kehrää katsoin silmin syntisin. Jo varjo elämäni pientä palaa lähestyy, mikä mua silloin odottaa. Auttakaa mua, pienen palanko vain elämältä saan. Jumala, oi taivaan Jumala, kerro voitko vielä mua syntistä armahtaa. Kuin usvan läpi, jostain näin mä valon hohtavan, ja sisälläni tunsin sen mua luokseen kutsuvan, kun mielin vapisevin otin ensi askeleen. Tiesin, kuka mua odottaa, Herrani. Mun Herrani, saanko todellakin kaiken anteeksi? Herrani, Jeesukseni, koko elämäni olet tehnyt aivan uudeksi.